Hämeen sydänmailla asuu Matti. Hänen elämäänsä ohjaavat vihreät arvot, vaikka hän on oikeasti aito moniosaaja. Joku voisi sanoa kuoriutunut kultamuna. Hänelle kierrättäminen ja luonnonvarojen säästäminen on ollut jo nuoruudesta lähtien elämänohjeena. Vihreisiin arvoihin liitetään usein kanssaihmisten elämän hankaloittaminen ja ahdasmielisyys, jopa luonnon arvojen raiskaaminen. Mutta pois se Matista. Elää ja antaa toisten elää on hänen mottonsa. Matin kartanolla kanat saavat virmata vapaina ja koneet saavat uuden elämän. Rauta herää henkiin ja kunnostetut laitteet korjaavat myös kauppavajettamme. Löydän talon kiireisen isännän terassilta valvomassa siipikarjan askareita. Ei moro vaan. Morjesta vaan. Tuppas näyttää vähän vaihtoja. Näin on. Mitäs sulla täällä oikein on? No mitä täällä nyt ihmeitä ole, mutta harrastusvälineitä. Mä harrastelin tuon vähän tossa. Ei, sähköleikki. Joo, on semmonenkin tossa. Toimii, mutta vähän sen aikansa elänyt. Pahemman päivä sen nähdä, mutta kyllähän se Nurmikon leikkaa, jos vaan jaksaa johtoa vedellä perässä. Ei muuta kuin jatketaan tutustumista. Joo, ei tässä. Ei ihmeitä, siinä on auto, siinä on vähän. No siinähän on Ford. Vanhempi. Vuodelta 36. Mutta loppuvuodesta, että niin kauppiaan 37. Niin, että se olisi kyllä, jos se olisikin. Joo, on loppuvuodesta rekisteröity. Onneksi on loppuvuotinen jo alkuvuotinen, sitä niin. Heilahtaa sitten vanhemmaksi. Niin, niin. Kyllä. Joo, Jyväskyläläinen apteekkari ostanut sen ensin uutena. Ja nyt se on sitten muutaman välikäden kautta joutunut minulle. Toimii. Viime kesänä katsastettiin. Niin, apteekkarista puheen ollen. Tässähän on joo, niin on, mutta ei sama apteekkari nyt kysymys. Kotiapteekki. Tämä on Karhuapteekista tämä kyltti. Joo. Se lopetettiin joskus. Se jäi eläkkeelle eikä kukaan huolinnut sitä enää sitten. Kukas noita apteekkeja huolisi? Ei kukaan. Onko täällä jotain roppeja sulla? On siellä kyllä. Siellä maanantai-aamuna aina on löytynyt jonkun sunnuntai-aamuna. Aina sieltä jotain löytyy päänsärkylääkkeeksi. No, sä oot aika omavarainen sitten, kun on apteekit ja kaikki täällä. Joo, kyllähän sieltä semmoinen ensiapu löytyy. Hitsauslaitetta ja grilliä löytyy siinä. Joo, hyvä on hitsauskone. Kyllä laitin tuon siinä on puikkokone vielä. Eikä pala kyllä millään, on semmoinen käämitetty. Just. No tossahan jos sulle tulee vaikka vieraitakin, niin jos ei sitä muuten pääse eroon, niin tässähän on sulla ihan tunkkikin sitä varten, tai tämmöinen nostolaite. Juu, kyllä niitä on tuolla taluteltu. Kyllä laitteet löytyy. Joo. Joka lähtöön. Kaveri sanoi joskus, että kun se osti ruumisauton, että nyt on joka lähtöön, se oli hääauto jo ennusestaan. Sanoi, että nyt on auto joka lähtöön. No sitten pitäisi olla vielä synnytystä varten oma ambulanssi. Niin, no niin kai juu. Siellä pyörälaakeriremppa on menossa siinä. Eikö nykyään synnytä tuolla Tampereen tunnelissa saada? No niin. Se on vähän semmoiseksi mennyt nykyään. Sulla on täällä oma järvikin. Onhan se. Kai 30 metriä rantaviivaa. Mutta kyllä sillä, jos ennen vanhaa, niin nyt 25 ehkä. On kuitenkin. Kyllä järvi täytyy. No niin. Ootko käynyt paljon soutelemassa? En ole käynyt soutelemassa, enkä paljon uimasta. On niin helvetin kylmä vesi. Että pinnasta on lämmin, mutta sitten se on joku lähden. Niin. Joo. Lähden niin. Täällä on semmoinen mopu, että on sitten viikolle yrittänyt kaupata, mutta nyt ei ole enää myytävänä. Ajelin sitä tänä kesänä 6 kilometriä on ajanut. No niin. Ei oikein, en tiedä mikä siinä on. Pojilla kai semmosia intoja. Siinä on Yamahata, 7,5 Yamaha. 35 vuotta vanha suurin piirtein. Suurin piirtein, joo.
Kyllä. Jatketaan. Tässä erikoinen kone on. Tää on kaksitoiminen. No niin. Tämähän on kaikki yksitoimisia, mutta tää halkaisee molempiin suuntiin. No niin, en ole kyllä tuommoistakaan ennen nähnyt. Joo, tämmönenhän se pitää. Siinä tarvitaan jo vänkäristä. Tää siirretään tonne päähän sitten ja tää menee tässä edes takaisin ja kapula väliin, niin tää on se urakkamiehen kone. Siinä tätä vänkäriapua sitten jo. Joo, vaimo tykkää läpilkkoa enemmän kuin kirveillä. Joo. Nilkkaan kun sattuu, kirve sattuu niin helvetisti. Hetken päästä, ei se heti satu, mutta niin. Hetken päästä se on kipeä siellä. Ja huono kävellä, jos puuttuu jalkaterä. Joo, niin no. Toi on sen, eikä pidä ääntä sillä niin kuin vaimosi, kun nilkka lähtee. Siinä olisi pyöriäkin vähän. Muutama polkupyöräkin kertynyt. Että. On, että ajelee haluaa, niin kyllä sitten johonkin pumppaa ilmaan joutuu varmaan. Niin. Kyllähän liikkeelle päästään, ettei me tänne mottiin jäädä. Onhan se hyvä olla varapyörä kanssa. Onhan se oltava, Se on nykyaikana oltava omavarainen. Että on se, että kun ei tiedä perkele yhtään, koska polkupyörät menee kortille. Niin, nythän ministeri Berner esitti, että niin laitettaisiin vanhat pyörät paaliin ja sähköpyörää tilalle. Joo. Mutta sitten jos ydinvoimallakin possahtaa, niin mistä sitä sähköä saadaan? Niin, älä muuta sano. Eikö sulla ole niitä mittareitakin? Onko se vielä säteilymittareita on mulla joo. Joo, hei, kun ne ei tarvitse kyllä taksiakaan kaukaa hakea, siinähän se on. Ei, tästä ei juu. Taksi löytyy aina, se täytyy olla täällä maalla omasta takaa. Joo, jos tulee hädän paikka. Niin, joo. Kyllä. Hätäpaikasta puheen ollen. No siinä on kanssa yksi paikka, niin hätäpaikka. Joka hätään löytyy jonkunlainen korvike. Kyllä. Siinä on muutama Skoda. Joo, siinä on. Skoodi on hautausmaa. Joo. Tuo lisää vielä yksi. No niin. Niin onhan niitä. Kyllä niitä täytyy olla kans. Yleensä niillä on ladoja, mutta meillä on kyllä sen verran ylempänä. Niin. Oikein takatuupparis. Mikä se semmonen mies, ellei muutamaa Skodaa? Joo, ei. Ladahan löytyy joka ladosta. Täällä on meillä siis tää oikein rippikouluja se vuodella 60-500. Tää on. Toi on niinku varausina, tää on oikein tip-top. No kuinka tämmöisellä morsiamia on saanut? Juu, sain ton ekan pojan äitin sain Rapantilla. Tuolta Tampereelta, silloin oli se, mikä se oli siellä Kalevassa oli se ravintola se, missä oli naisten tanssit aina, niin sieltä, niin Rapantti oli nurkan takana. Jaa. Oliko pimeä ja syksyinen yö? Ei ollut, kun oli hyvät oli kelit ja 15 vuotta siinä mentiin yhtä käsikädessä. Sitten huomasi, kun on mulkku mä ohi. Nosti mun jenkkikassin oven taakse. No mitäs oliko sitten uusiin talkoisiin vaan sitten. No oliko tässä suujatkamisesta tästä autosta hyötyä? Ei sinne enää kyllä se. En tiedä, mutta diplomi-insinööri on tuolla Kuorenveden lentokonetehtaassa. Jotain hyötyä varmaan oli siinä alkutekijöissä. Siinä on vähän noita maansiirtolaitteita, että pääsee kanat talvellakin tepasteleen kartanolla. Aurauslaitteet, kyllä. Joo. On se vähän semmoista, että kun noiden naisten kanssa pelaa, niin kyllähän se elämä menee pilalle. Elämä ja elämättä. Kyllä se nuoren miehen elämä. Ne tuppaa määräilemään. Nuoren miehen elämä, niin se on kyllä katkolla naisten kanssa. On se, että kyllä huvimaailma jää. Kyllä, mutta toisaalta pakkohan sit on aina joskus. Mutta kun ei se viinakaan maistu samalta, kun se tuodaan tuohon tarjottimen jäänpalojen kanssa. Ei se kossu sama kuin halkopinun välistä. Niin. Kyllä se silloin maistui sentään. Niin nyt kun nykyinen vaimo siitä heti kannetaan tuossa jäänpaloille, niin ei siinä sitä jää joku pois. No mistä sä semmoisen vaimon löysit? No kyllä se täytyy tuolta ison meren takaakin. Jaa. No eikö siinä sitten 25 000 kilometriä. Jaa. Filippiineille.
No, oliko nämä maahanmuuton vastustajat yhtään aktiivisia siinä? Oli ne toista vuotta ja kaveri on nyt 3 vuotta sieltä yrittänyt serkkua saada. Ei ne kyllä saatana, kyllä ne osaa hankaloittaa. No, Taimaasta mulla oli 3 kuukautta täällä ehdokas, niin tuli paluupostissa. Ne kysyi vaan multa, että otatko, mä sanon kyllä otan, mulla lentolipun mä en maksa. No mitäs nämä rajat kiinnikkoporukka tätä vastusti vai oliko ne suvaitsevaiset naiset? Eihän aviovaimoja. Eihän ne, mä ota hyväksyä, että tommosia tulee saatana loiselle ja karvakätiä tänne. Komeita miehiä, kun minäkin on tämmönen vähän. Mutta kuitenkin, niin en mä semmoista hyväksyä, että tänne tullaan loiselle. Mutta tälläkin on, mikä tänne olisi tulossa toi vaimon serkku, niin sillä on asunnot ja mersu ja työpaikka ja kaikki valmiina, kun vaan annettaisiin tulla. Mutta se oikuttelu on niin helvetinmoista tuolla ulkomaalaisviranomaisessa. Just. Ja kyllä tässä miehellä on yli 10 työntekijää, on kyllä 11. No kyllähän yhden vaimokin elättää siinä sitten. Kyllä se siellä, ja siellä olisi työpaikka valmiina, mutta ei. Näitä tuodaan, näitä saatana, miten nyt sano mitään. No kartano jatkuu tänne päin sitten. No ei se nyt paljon, vähän niin nopeasti kasvaa toi rikkaruoho, ja viime kesänä tähän ei kylvetty mitään eikä mitään, mutta tää on lähtenyt. Sä et ole vaimoa riittävästi motivoinut tässä asiassa. No ei kun on hyvin, kato, että hyvin kasvaa. Aivan. Joo, tässä on kiva korjailla sitten noita. Tämmönen, tehtiin pari kesää sitten, tämmönen valettiin tähän. Tuli vähän ylimitoitettua toi sementin tarvis, kun meni 25 pussia sementtiä tähän mokomaan. No tällä... ei saa rikki. Tää on vaikka ydinsotaa vastaan tällä pärjää. Tää on kyllä semmonen punkkeri. Joku soittaa. Niin, näitä kanoista. Niin, no, niitä kanoja tässähän piisän noita löytyy. Tää kukko, tää on tässä tää valkoinen. Just. Ihan kukko tulee, ne syntyi pääsiäistipuiksi. Noi 2 ja 3 on semmoista vanhempaa vuoden vanhaa kanaa. Hyvin muni, kun munapäivässä tulee. Sitten, että 3 munaa päivä, nää vie munin, eikä toi kukko raakaa kaikina muniin. Semmosia ne on. Joo. Ne on semmosia, ei niitä oikein häkkikanallaankaan voi oikein sanoa, että ne on vähän semmosia niin kuin vapaa kananmunia. Tuo menee ja sitten ne on 90 välissä, niin on se 8-90, vähän keleistä riippuen sataa, niin aikaisemmin ne on kanalassa. Ja sitten pannaan ovekkiin, ettei ketut syö niitä ja se aamulla taas päästetään pois silloin kun täällä ollaan paikalla. Mutta niin. Arkipäivisin, sitten ne on siinä ulkohäkissä. Ne menee ihan omia aikoja? Menee itse sinne, ne on siellä sitten orrella nukkumassa. Odottelet, että sä talonmies tulee sulkeen oven? Niin, juu. Kyllä. Mä oon aina tämmösiä leluja halunnut, tämmösiä pikkuleluja. Nyt tässä nyt ostin tämmösenkin sitten tuohon vaimon iloksi. Tässä meillä pojan kanssa aikaa kulutetaan, kun näitä pistellään käyntiin ja kuntoon. Tää on ihan kiva harrastus sinänsä, että... Tai kiva ja kiva, mutta kuitenkin. On tää aika sellainen isojen poikien lelu. On, tällä sillä tällä tekee paljon pahaa. Kauhaan tuo kuorma-auton lavalla, että niin, ei tää tarvitse kun saada töihin. Mulla tossa hiekkakassa pitäisi siirtää toi, niin tää hiekkakassa tällä niin tonne tielle. Ja kyllä tässä työmaa on valmiina. No ei se mikään Ei, kyllä tässä ihan on tosi mielellä ollaan liikkeelle. Niin. Katsotaan sitä kanalaa vielä, että minkälaisen paikan saat. No katsotaan. Siinä on sellainen nollaenergiatalo niillä, että siellä on kyllä eristykset paikallaan. Että. Tässä ei kuormiteta. No ei kun tämmöistä peltiä pidettävät. Nämä on uretaania, nämä reunat, niin ne syö nämä kanat tätä uretaania. Jaa. Siellä on yksi menossa muni justiin. Jaa, pidätkö sä niin huonolla ruoalla, että ne syö ei kun ne tyroksii ja sitten tää uretaania, niin se on niiden herkkua. Jaa. Eikö sitä kannattaisi tuoda tuolta maailmalta? On sitä, kyllä ne syö sitä ihan riittävästi.
En tiedä, onko se terveellistä. Nämä kaikki kolot tässä on niiden syömiä. Mä oon tervaa laittanut niihin, mutta silti ne. Mitäs tekee kananmunan makuun sitten semmoinen? Ei se siinä ole kyllä ainakaan huonontanut, mutta niin. Muniin se on mennyt. Ettei tuu muovinkärryä kun paistaa niitä. Täällähän näitä on kananmunia sitten aina. Täällähän näitä on munia sitten ja taas yksi menee taas muniin tossa noin. Niin. Tää menee muniin tää. Mutta menkö? Se on tossa. Tästä voisi sanoa taas sitä vihreitä kotituotantoa. Tää on vähän aurinkokuvan siemeniä, kauroja ja sitten näitä riisiä me keitetään niille. Ja kaura sitten noista ne tykkää kans noita makaronia keitetään. Ja lisukkeet sitten naapurin tontilta. Niin ja sitten jauhelihaa ja muuta sekaan, niin hyvin ne syö. Niin. Ja sitten viinimarjat on sitten oikein herkku. Ja viinirypäleet, että niitä me syötetään. Niin. Marjapensaakki on tossa, ne on syönyt suurin piirtein ne marjat kaikki tosta. No ne hyppää näin ja sitten syö siellä. Ei ne ihan niin nää kananmunat ihan ilmaiseksi syö. Niin, mutta kun ei niitä lasketa, kun ei niitä myydä. Niitähän ei myydä niitä kananmunia, että niitä ei niitä hintaa silloin, ei niillä hinnalla ole merkitystä. Niin katos kiva katsella, kun ne tuossa menee edes takaisin. Ei niitä, jos niitä alkaisi laskea niiden hintaa, niin eihän niitä. Niin, etteihän sitä harrastusten hintaa. Ei, mutta onhan niitä koiria ja kissojakin ihmisille ja ei nekään mitään tuota. Nää tuottaa edes kananmunia. Niin. Että tulee pieni hyöty. Ja sitten kavereille on antanut aina ja niitä sen verran, kun 3 päivässä tulee, niin ei niitä itse siinä paljon syödä. Niin. Ja kohta tulee 4, kun tuo 4. kana alkaa muniin. Niin kyllä se hyvä on. Kyllä se hyvä on. Ja sitten energiaa ei mene mitään, valot on tuo päälle ja on siellä pieni lämmitin talvella, mutta ei se kuluta mitään tommoset seinät ja katot on. Eihän se sähkössä mitään näyttele. Näihin sanoihin on hyvä. Energialamppu on siellä valona, niin ei siinä mitään. Näihin sanoihin on hyvä lopettaa. No niin, ei muuta kuin lykkyä. Polkupyörä oli hukassa siellä. Juu, niin on siellä, siellä on Pirkkalassa on siellä, niin upposi yli 50 vuotta. Sitten se on siellä järven pohjassa, siellä Haikanniemessä. Niin mennään hakemaan se sieltä pois joku päivä, kun nyt alkaa vesikin olemaan sen verran, että mennään tuolla mun kumiveneellä, mulla on semmonen tossa. Niin. Otetaan siitä projekti. Niin, otetaan projekti siitä. Selvä. Katsotaan paljonko siinä on onkenkoukkuja. Selvä, näissä merkeissä. Näillä mennään, joo. Se on moro. Se on moro. Koko Suomelle.